No Salve on mun mielestä erittäin tärkeä terveyden ja hyvinvoinnin alan tutkimuksessa ja innovaatiotoiminnassa. Et se tuo kuitenkin merkittävällä tavalla niin kuin ison joukon erilaisia toimijoita yhteen. Et mitä aikaisemmin on niin kuin pienissä hankkeissa ja pienemmissä projekteissa tapahtunut. Nyt tulee niin kuin useita tutkimuslaitoksia, useita isoja yrityksiä, pienempiä yrityksiä, ne tekee niin kuin yhteistyötä. Päästään ihan niin kuin uudelle tasolle mun mielestä. No meidän alan tutkimus niin kuin tuotantotaloudessa yleensä, niin se laboratorio, tutkimuslaboratorio on yritykset ja organisaatiot. Sen takia niin kuin meille on erityisen tärkeää, että on tämmöisiä ohjelmia ja SOC, koko tämä kuvio, jossa on niin kuin mukana yrityksiä ja tutkijat pääsee niin kuin niihin yrityksiin tutkimaan. Se on erittäin tärkeää. Meidän alan tutkimusta ei voi tehdä tuolla niin kuin siiloissa tai kammioissa, vaan meidän pitää jalkautua sinne käytännön toimijoiden luo. Get It Done on erittäin mielenkiintoinen, koska se tuo oikeastaan mullistaa täysin tämän meidän palvelujärjestelmän tämä yksilöllisesti tieto ja diagnostiikassa ja hoidossa. Eli siinä on niin kuin, ei tehdä marginaalisia muutoksia, vaan niin kuin tosi isoja steppejä. Meitä kiinnostaa, miten tämä niin kuin mullistaa tämän koko palvelujärjestelmän, koko tämän oikeastaan toimialan tai tämmöisen niin kuin klusterin, jossa niin kuin uuden tyyppinen tieto muuttaa isojen potilasryhmien hoitoa, diagnostiikkaa ja tuo kokonaan uusilaisia toimijoita, ehkä yrityksiä sinne arvoketjuun ja semmoisia hyötyjä, mitä ehkä niin kuin pienillä marginaalisilla muutoksilla ei saada aikaa. No Get It Done-projektista ensisijaisesti toivoisin, että niin sanottu loppukäyttäjä, eli terveydenhuollon potilaat, me kaikki kansalaiset hyödyttäisiin siitä, mutta siinä samalla totta kai organisaatiot, jotka tuottaa kliinistä palvelua, hoitoa, on ne sitten julkisia tai yksityisiä, sekä sitten se koko iso suomalainen niin kuin yritysmaailma, joka toimii tässä niin kuin diagnostiikkapalveluissa, niihin liittyvässä niin kuin IT-palveluissa ja niin edelleen. Ja toivottavasti tästä niin kuin tulee myös aihioita kansainväliseen liiketoimintaan ja kansainväliseen tutkimukseen yliopistoille. Uskon siinä, että me niinku ymmärretään ja nähdään toistemme niinku paras osaaminen ja kunnioitetaan sitä ja mietitään, miten me saadaan tästä niinku hyvä kombinaatio, jossa me mietitään koko ajan sitä, että miten mun osaaminen voi hyödyttää muita ja miten muiden osaaminen, mitä mä voisi siitä itse saada. Ja haetaan siitä niinku hyvä palapeli kasaan.